Kokkolainen liigalentopallo palaa tänään siis lähes 30 vuoden tauon jälkeen parrasvaloihin. Jorma Nikkanen, tämä on varmasti monia sydämiä lämmittävä päivä. Kyllä, meillä on aika kivasti lähtenyt liikkeelle ja tosiaan niin kuin sanottu, niin lyhyellä aikavälillä on noustu liigaan ja monet sydämet sykkii Kokkolassa siihen, että siellä myös pysyttäisiin. Miten tämä uusi nousu lähti käyntiin? Mitä sen takana on? Siinä tuli eräänä kesäisenä heinäkuisena päivänä Ari Surola jutteli mulle ja sanoi, että jos mä lähtisin tuosta jalkapallon puolelta kehittämään tuota lentopallopuolta ja sitten mun ehdotus oli se, että Ari ehdotti mulle ensin, että lähdettäisiin naislentopalloa kehittämään, mutta mä katsoin sitten, että se on nähty Kokkolassa, että jos me halutaan niin kuin lentopallon leviävään alueelle, niin mun mielestä silloin olisi niin kuin miesten edustusjoukkue syytä nostaa mahdollisimman ylös Suomen sarjoissa. Ja tämä sun ja Arin tapaaminen, keskustelu käytiin milloin? Se käytiin heinäkuussa 2007. Niin, siitä on nyt 4 vuotta kulunut ja ei välttämättä ihan helppoa 4 vuotta varmasti. Onko ollut mutkia matkassa enemmän kuin mitä silloin osasitte odottaa? No, täytyy sanoa, että meillähän on ollut oikeastaan hyvä tuuri. Et silloin ykkössarjaan päästiin. Me valmistauduttiin lähteen kakkossarjasta liikkeelle, mutta ykkössarjassa tuli luopuminen ja me saatiin sitten sarjapaikka ykköseen, että periaatteessa yksi sellainen niin sanottu kausi jäi meiltä oikeastaan niin kuin väliin, että päästiin sitten ponnistamaan sieltä. Ja tutustuttiin ykkösessä eka vuosi, että mitä tarvitaan, jos pelataan ykkösen kädessä. No mitkä ne olennaisimmat asiat on, että nyt ollaan tässä ja pelataan ensimmäistä liigaottelua, mitä tämän 4 vuoden aikana on tehty oikein? Meillä on hyviä asioita. Meillä on yritykset alueella todella hyvin olleet mukana. Toki sitten menestys ja muu kaikki siinä mukaan lukien, että kyllä yleisö ja yritykset ja sponsorit yleensäkin hyväksyy tai lähtee mukaan, jos menestytään. Että kyllä menestys on ensimmäinen asia. Toki monta asiaa on tehty oikein. Hyviä pelaajarekrytointeja, onnistuneita asioita. Se on monen asian summa ja silloin kun se kaikki natsaa, niin se oli aika riemukasta viime keväänä Kokkolassa. Niin, palata siihen kevääseen vielä niihin nousujuhliin. Tuliko ne aikataulussa vai tuliko ne vuoden liian aikaisin teidän suunnitelmiin nähden? Joo, no silloin tietenkin me ekan kauden jälkeen lyötiin kiinni sellainen 3 vuoden suunnitelma, että 3 vuoden kuluessa pyritään niin kuin nouseen mestaruusliigaan ja tietenkin aina on helpompi paineiden sietokyvyn kannalta niin se, että se tulee mieluummin ennemmin kuin myöhemmin, että sitten tietenkin tämä kausi olisi ollut sellainen niin sanottu pakkokausi ja onneksi onnistuttiin. Vaikka ykkössarjassa asiat on tehty hyvin, jotta mestaruusliigaan on noustu, niin silti asiat on täällä varmasti monimutkaisempia ja asioita tarvitsee tehdä paljon enemmän. Onko tullut suuria yllätyksiä tämän liigapaikan suhteen ja tämän rakentamisen suhteen? No ei toistaiseksi, että kyllä meillä vaikka organisaatio on hyvin kapea, mutta me toimitaan kyllä mun mielestä tehokkaasti ja toki tietenkin lähdetään siitä, että pyritään mahdollisimman ammattimaisuuteen tuossa, että amatööriseura, mutta ammattimaisuutta pyritään niin kuin tavoittelemaan. Ja meillä on sillä lailla hyvä tilanne, että meillä on edelleen yritykset todella hyvin mukana taustalla. Odotettavissa on aikamoisia yleisöhommia, että yleisö ottaa meidät omakseen. Tokihan meille ei ole paljon luvattu tässä sarjassa noin niin kuin etukäteen, mutta se, että onneksi nämä pelit vielä pelataan kuitenkin. Näinhän se on, Jorma. Mikä se on sitten Tiikereiden katse eteenpäin? Mitä siellä on nähtävissä? Tämän kauden jälkeen me tiedetään, me ollaan paljon viisaampia. Me nähdään, mitä liigassa tarvitaan, miten me voidaan kehittyä seurana. Meillä on omia junioreita siellä kasvamassa 2-3 vuotta eteenpäin tästä. Meillä on oleellinen tai iso osa joukkueesta alkaa olemaan niin kuin oman alueen ja oman juniorityön tuloksena edustusjoukkueessa, jolloin meillä on siellä puolella hyviä asioita. Talous on seurassa hyvällä mallilla. Me ollaan pystytty hoitamaan kaikki asiat hienosti pelaajille. Ja meillä on yleensä kaikki pelaajat, jotka meillä on pelanneet tässä vuosien mittaan, niin he ovat hyvin viihtyneet Tiikereissä. Että kenenkään siltoja ei ole tarvinnut polttaa taakse. Että jopa halukkaita on tulossa takaisin, jos tarvetta on. Hyvä näin, menestystä tälle ensimmäiselle liigakaudelle ja toivotaan, että tästä tulee todellakin pitkäaikainen projekti sitten Tiikereille. Näin me toivomme. Kiitoksia.